Sanna Kärkkäinen, uusi kausi Mobius SM Cross Country-sarjassa, naisten luokan Suomen kupin avausosakilpailun voitto. Täysin suvereenilla tavalla, minkälainen oli kisa? No, lähtö onnistui hyvin ja pääsi siinä niin kuin kärkeen ja karkuun. Ja sitten mä olin vähän ihmettelin, että mihin muut jäi oikein, että olinko mä oikassut jostain vai muuten. Mutta mä sain ajaa niin omaa ajoa koko aika. Hyvin meni. Mutta ei kai se nyt ihan täysin yllätys ollut, että noin hyvin menee? No ei se nyt sitten kuitenkaan, mutta kyllä mä olin ihan tosi jännittynyt, että mulla oli jalka vaan täristoa lähtöpaikalla, että rauhoitun nyt, mutta oli jees. Johtuuko se tuommoinen jännitys siitä, että sä olet keskittynyt vaan enduroon? No ehkä joo, että kun ei ole kahteen vuoteen ajanut, niin ehkä sitten sitäkin miettii, että saako pidettyä rytmi yllä ja miten menee. Niin tosiaan 2017 ajoit VGN ja sitten 2016 tarkoitus oli ajaa koko cross-country-kausi, mutta siinä jäi lopussa kesken. Mikä oli nyt syynä, että sä lähit tähän ajamaan? No siis hyvää treeniä ja koitetaan vähän muita sarjoja kanssa välillä. Että mä kuitenkin enduron puolella keskityn tuohon miesten kanssa ajamiseen, niin mä ajattelin, että ajetaan taas sitten naisten luokkaan. Niin minkälaisia suunnitelmia sulla on viime vuonna endurossa naisten luokassa Euroopan mestaruus ja maailmankupin voitto? Aika huikeat saavutukset ne tietenkin, mutta mitä tänä vuonna aiotko ajaa näitä cross countryt ja sitten mitä siellä enduropuolella? Joo, cross countryt, sitten enduro SM-sarja ja sitten World Cup-kisa Ranskassa syyskuun lopussa. Ne on niinku, Ranskan kisa on se päätavoite taas tällä kaudella. Miten sitten, kun sä oot tuolla naisten luokissa aina menestynyt ja Suomessa ajat jo miesten joukossa, niin miten sitten olisi tuolla vaikka kansainvälisellä tasolla mennä miesten joukkoon? No, pysytään nyt täällä ja reenataan vähän, että kyllä mä luulen, että jos sais se A-luokan nousun tuossa enduron puolella, niin siinä on ihan riittävästi jo haastetta. Mutta eikö sekin nyt tosiaan selkeästi siinä liipasimella tuloilla? Vielä pitäisi 2 pistettä saada, että sen näkee aina kisan jälkeen. VGN on tässä Suomen Cup-sarjassa seuraava osakilpailu, eli VGN on eka kertaa mukana sarjassa, se ajetaan toukokuun lopussa. Tämän hetken tietojen mukaan ainakin teillä on silleen, että eliittiluokassa, naisten eliittiluokkaan ja Suomen Cup pisteistä ja siellä olisi se 3 tunnin rykäsy tiedossa. Miltä se tuntuu? Täällä on nyt kuitenkin, ajettiin nytkin tuntia, yleisesti tunti on naisten luokan kisan pituus. No ei mua haittaa, että se on niinku pitempi, että sit vaan pitää osata jaottaa se oma niinku voimien. Et voimat riittää, että sitä joutuu niinku rytmittää siinä, mutta se on ihan jees. Osaatko sä tankata tuolla sitten, kun näissä kisoissa ei tarvi? Enköhän mä oo oppinut toivottavasti jo tähän mennessä. Kiitos. Kiitos. Vielä vähän. Vähän vielä. Hippi.